koira kalastaa. Nyt sen, tässähän se just äsken iski. Nyt! On! Nyt on kiinni. Onko harjus? On, harjus. Aapi on tiellä valmiina. Sieltä! Harjus! Ensimmäinen elämän ensimmäinen harjus on siellä. Minä irrotan veessä sen tiellä. Niin ei lähetä harjusta maalle tuota. Noi. Siitä päästetään harjus. Pirkkenä uimaa. Nyt on. Tuas niin. Olisikohan siellä harjus? On. Harjus on siellä. Komia harjus. No niin, ja harjus. Harjus uima. Joo, ja kalastus jatkuu. Tässä on pari harjusta nyt tullut tosiaan ja katsotaan, jos siltä tulisi lisse. Heti kun tultiin tähän, niin tuli luvantarkastajat, että kyllä ne aika hyvin valvoo näitä paikkoja. Paikkoja, se on hyvä homma, niin ei ole tuota silloin, se on kaikkien etu kun valvot. Täällä se matka käy vaan. Mennään tuossa ja vähän se on tämäkin kahlu semmoista hommaa, että saapana tunnustella, mitä se keppi hommata, millä voi tunnustella, että välillä saattaa joku monttu tulla, niin humpsahtaa tuonne virta. Siellähän on kalaa ihmiset, kuule. On! Tämä on jo vähän voimakkaampi. Oh. Nyt on voimakkaampi kala.
taimehan siellä. Ei mennä taime Antto peris, mutta en anna minäkään. Sieltä se tuli. On komia taimen. On komia taimen. Onhan siellä komia kaveri. No niin. Eiku vaan. Pääs, että sinnehän se lähti. Tuossahan siellä joku on. Joku on kiinni. Sehän venno, kato niin. Sehän venno, niin. Sitkeitä nämä taimenet on. Semmonen kaveri. Kaveri siellä oli sittenkin. Häh? Oo. No niin. Sinne lähti. Joo, se oli tämänkertainen jakso ja nyt tuli tosiaan ensimmäiset harjukset, perhovehkeen ja nyt tuli sitten luonnon taimenkin ensimmäinen perhovehkeen ja tämmönen kuulapiä tämän näköinen ollut viehenä tänä päivänä. Mutta ei mitään. Tämmönen, tämä oli tämänkertainen jakso ja palataan ensi jaksossa uusi kujeen asia. Ei muuta kuin hei hei. One year. Steffi, Spin Tube, Mikado.